Joo, tervetuloa kaikki taas kerran Esyyn. Welcome to you all once again to Esu Church. Ja oikein ihana nähdä teidät kaikki täällä paikan päällä. It's so good to see you all here. Ja varsinkin nyt kun näin aurinkoinen päivä. And especially when it's so sunny day. Niin se vaan todistaa, että sulla on sydän oikeassa paikassa. Yeah, just testifies that your heart is in the right place. Että aurinko ei estänyt sut tulemasta tänne. So this weather didn't hinder you to come here. Ja myös toivotamme kaikki, jotka on mukana tämän lähetyksen aikana, tervetuloa mukaan tähän meidän tilaisuutemme. And also welcome to you all who are behind the screens. Ja meille tulee, se tiedät, kun me tullaan yhteen tällä tavalla. You know that when we come together like this. On aina tiettyjä perusasioita, mitä me teemme. There's always some basic things that we are doing. Ja sehän kuuluu just, että ylistetään ja kuulemme opetusta, annamme lahjamme. And it includes that we worship and then we have teaching and we also give our gifts. Mutta sitten on eräs henkilö, joka tekee eron viikosta toiseen. But there's one person that makes the difference. Ja hänen nimensä on Pyhä Henki. And his name is the Holy Spirit. Kato, ei koskaan tiedä, mitä tapahtuu. Actually, you never know what's going to happen. Mutta toistaiseksi me emme ole siis tullut pelkoa, että hei, nyt apua, Pyhä Henki on läsnä. But we are not afraid to have Holy Spirit with us. Päinvastoin. No, on the contrary. Se ei voi olla mitään parempaa, kun Jumala itse on läsnä. There's nothing better than that the Holy Spirit is here with us. Ja me tiedämme, että Jeesus nimenomaan alleviivasi sen, että se oli hyvä, että hän nousee ylös ja menee kotiin isän luo. And Jesus himself underlined that it's good that he goes to the Father and then he can send the Holy Spirit. Joo, koska muuten ei Pyhä Henki olisi voinut tulla. Otherwise Holy Spirit couldn't come. Ja hän sanoi myös, että mä en jätä teidät orvoiksi. And he also said that he's not going to leave us as orphans. Vaan mä tulen teidän luoksi. But I come to be with you. On se aika ihmeellistä. Isn't that something very wonderful? Että ylösnousut Jeesus Kristus. That risen Jesus Christ. Että hän on täällä meidän kanssa. He is here with us. Hän on meidän sydämissä. He is here in our hearts. Hänen henkensä, Pyhä Henki on täällä. The Holy Spirit, he is here. Ja silloin me voimme odottaa, että hän tekee asioita. And then we really can expect that he is going to do things. Kaiken sen keskellä, mitä me täällä tehdään ihan niin kuin mitä me nyt tehdään. Yeah, what we are doing here in the middle of it, he's doing what he's doing. Ja sitten vielä meillä on taas etuoikeus. And then we have once again the privilege. Että rakas veljemme John Launes on täällä meidän kanssamme. That our beloved brother John Launes is here with us. Hän on tullut tähän. Yes, hyvät aplodit. Good. Että hän asuu melkein maapallon toisella puolella. He lives almost on the other side of the earth. Kaupunkiin nimeltään Abbotsford. Abbotsford is the city name where he is living. Jääkiekosta ei nyt puhuta. We are not, this time we are not going to speak about ice hockey, not after yesterday. Joo, joku toinen kerta. Yeah, some other time, maybe. Sitten kun me voitamme finaaliin. Then when we are, yeah, after we have won the final. Not for the time being. Okei, mutta joka tapauksessa, onko tämä nyt 8. vuosi, kun hän on tullut joka vuosi meille tänne Suomeen ja myös vierailemaan Esyssä. Yeah, anyways, this is probably the 8th year that he's come to be with us also here in Esy. Ja Herra on laittanut hänen sydämelle erityistä rakkautta meitä kohtaan. And Lord has given him a special love towards us. Ja myös tätä maata kohtaan. And also towards this country. Ja siinä mielessä niin kuin se on etuoikeus, että me saamme olla täällä
että hän on täällä meidän kanssa. So it's really a privilege that we can have him here. Mutta sitten meillä on myös uusi tuttavuus. And then we have also a new acquaintance. Ja täällä on yksi pastori myös Edmontonista. Here's a pastor from Edmonton. Ja hän oli Jari Kurrin ja Esa Tikkasen kova fani. And he knows Jari Kurrin ja Esa Tikkanen. Koska nehän aikoinaan pelasivat nimenomaan Edmonton Oilers. They played in Edmonton Oilers. Joo, mutta Rodney Fortin, hän on täällä meidän myös vieraamaan ja ensimmäistä kertaa Suomessa. And Rodney Fortin, his first time here in Finland and also first time here with us. Ja on tosi kiva olla oppia tuntemaan mut sut. Yeah, it's been really a privilege to get to know you too. Yes, mutta sitten meillä on täällä meille tosi tärkeä henkilö. But then he is some very important person also ja with us. Ja se on Pia Puntonen. And she's Pia Puntonen. Joo. Hän vastaa meidän niin sanotut Kids Sundays. She's in responsible for our Kids Sundays. Ja hän tulee nyt jakamaan vähän jotakin, mitä liittyy siihen. Ole hyvä. And now she's going to share something connected to that. No niin, hei kaikille. Hey everybody. Ihana nähdä teitä kaikkia täällä. Good to see you all here. Yksi porukka täältä vähän puuttuu ja tämä odotan. And here's one group that's missing and I'm waiting for them. Täällä ei ole vielä lapsia tullut, mutta mä uskon, että niitä tulee tänään myös. Here's no kids yet, but they are coming. Eli meillä on täällä seurakunnassa joka sunnuntai. So every Sunday we have also in our church. Lasten oma pyhäkoulu. Opetellaan Jumalan sanaa siellä yes, lasten tasoisesti. Sunday school for kids. Ja mulla näkyy, että lapsia tulee vielä paljon tänne. And I have a vision that we are going to have lots of more kids here. Ja nuoria. And young people. Ja perheet yhdistyy. And families are going to be together. Että seurakunta perhe on lähentynyt toisiinsa, mutta meiltä puuttuu vielä niitä lapsia ja nuoria täältä, jotka tulee pian. Yeah, we need those kids and young people who are coming soon, and then we have the family together and the family is uniting strongly also here in Esu. Mutta se on mahtavaa, että meillä on nyt, onko se pari vuotta, vähän yli kaksi vuotta. And we've had now about 2 years. Ollut pyhäkoulu, joka lähti ihan nollasta. The Sunday school and we started from zero at this time. Ja joka sunnuntai on ollut ainakin yksi lapsi, mutta noin puolenkymmentä. At least one kid has always been here, but sometimes 10, 12, something like that. Ja isä on lähettänyt myös työntekijöitä, joka on myös suuri ihme. And which is a big miracle and also think that we can be thankful is that God has sent also people to work in this Kids Sunday. Ja se, että mulla on ollut sydämellä seurakuntalaisten lapset, mutta nyt on noussut myös tuolta ovien ulkopuolelta lapset. And in my heart the kids of this Esu family has been on my heart, but now there's also coming kids outside of Esu. Ja mä haastasinkin teitä kaikkia. Täällä on vielä kaksi sunnuntaita tätä kautta pyhäkoulua, mutta haastaisin nyt kesäloma, kun alkaa ja kesä, että rukoillaan niitä uusia perheitä ja uusia lapsia tänne seurakuntaan sitten syksyllä elokuussa, kun aloitetaan uudestaan. Yeah, now niin? We have two times still this Kids Sunday, but during the summer let's pray together that there's going to be new families in the church and new kids also. So this is a good thing to pray for. Yeah. Kuinka moni uskaltaa ottaa tämän haasteen vastaan? How many would dare to receive this challenge? Miettikää, jos jokainen voisi saada sen yhden lapsen tai yhden aikuisen tänne. Kuinka monta meitä olisi syksyllä täällä seurakunnassa? Yeah, think about that. If every one of us could bring here one adult or one kid, how many would us be here next fall? Yep. Mä jätän teidät miettiä tätä. So this is something that I leave you to think about. Okei, okay, joo. Joo, eli Peter muistutti, meillä on tulossa vähän niin kuin semmoinen kauden päätös, 30. päivä tätä kuuta, se on torstai. Peter reminded that in the end of this month, in the 13th, we have also a family day for Esu Church. Ja se on siellä Enäsepässä, ja sinne
oikeastaan pitäisi tänään viimeistään ilmoittautua, että saadaan ruuat ja kaikki järjestettyyn kaikille tulijoille. And so actually this is the last day that you can enroll to this ESY day. Okei. Joo, ilmoittautukaa mulle. Mä oon nyt tänään tuolla pyhäkoulussa, mutta sinnekin voi tulla vaikka ilmoittautua, jos ei näe mua tässä näin. Jep, hyvä. Kiitos paljon. Hei, ennen kuin mä aletaan ylistämään, niin vielä pari ilmoitusasiaa. Yeah, few announcements before we start to worship. Mutta ylistysryhmät voisit jo tulla lavalle ja tänään Erika Stigel johtaa meitä. Praise team, would you please come up here with Erika Stigel leading us? Yes. Joo. Hei, mitä tällä viikolla tapahtuu? What's happening this week? Että miesten rukousilta keskiviikkona 12. Yeah, men's prayer evening at 6:30 on Wednesday. Amen. Ja sitten perjantaina kello 18 tässä on tanssisolu. Friday at 6:00. Ja sitten on cell group for dancers. Ja sitten Veikko, teillä on jotain erityistä Miisun kanssa tulossa. And then we have also something special with Pastor Miisu. Ja tässä näkyy mainos, joka on tuolla seinällä. Lauantai-päivänä koko päivä 11:00-5:00 syödään siinä välillä ja juodaan kahviakin välillä ja puhutaan ja opetetaan armolahjoista, eli sieltä ensimmäinen korintolaiskirja 12 ja 14. Joo. Että lämpimästi tervetulleita silloin tulevana lauantaina. Onko tämä eka kerran? Veikko, onko se eka kerran, kun sinä ja Miisu pidetään tällaista seminaaria? Joo, siis on se ensimmäinen kerta, kun pidetään Miisun kanssa. Et mullahan oli silloin 2007, mä pidin no, kurssin tuosta. Nyt on pakko tulla Miisu ja Veikko yhdessä. Joku nauraa. Ei, mutta annetaan aplodit sille, se on upeeta. Jees. Okei, no mutta ei tässä sen kummempia. Että lähdetään ylistämään, noustaan ylös ja saa istua kyllä, mutta aloitetaan. Yeah, now it's time to start to praise the Lord and you can stand or you can sit or you can roll on the floor or whatever. Joo, rukoillaan tässä ensin. Joo, kiitos taivaan Isä, että me saamme taas kerran olla koolla sun kasvoisi edessä. Ja me kiitän sinua siitä, että sä oot läsnä, koska Jeesus on tullut meidän elämämme. Ja me kiitän, että meillä on yhteys myös sinun taivaan Isä, että sä todella rakastat meitä ja me olemme tärkeitä sinulle. Ja me kiitämme, Herra, että emme ole vaan täällä itsemme takia, vaan me olemme todella koolla perheenä myös, sun perheenä. Ja me kiitämme, Herra, että mitä sulla on varattanut just tätä hetkeä, tätä päivää varten ja myös kaikki niille, jotka ovat mukana siellä kotona tässä tilaisuuksessa. Me vaan kiitämme ja ylistämme. Me halutaan, että Pyhä Henki, Isän Henki, Jeesuksen Henki, kiitos Pyhä Henki, että sä oot läsnä. Me kunnioitamme sun läsnäoloa. Me otetaan sitä, miten itsestään selvänä asiana, vaan päinvastoin me ihmetellään joka kerta, kun sä ilmestyt, kun sä teet asioita, kun ihmisten elämät muuttuvat, kun sä eheytät ja parannat ja uudistat meitä. Ja sä oot armon ja rakkauden henki. Sä oot viisauden ja ilmestyksen henki Jumalan tuntemisessa. Että sä oot niin tärkeä. Ilman sinua, Pyhänkin, me emme tuntisi sinua, meidän Herramme Jeesus. Me emme olisi pelastuneita, me emme olisi uudistusyntyneet ilman sinua. Ja me kiitämme sinua siitä, mitä sä haluat vaikuttaa ja tehdä tässä tilaisuudessa. Amen. Yes, thank you, Father. We thank you that we can bring our worship and praise to you as a family together, and our eyes connected to you, Jesus. We look to you, we praise your name. We thank you, Father, that we have the privilege to be here together with you and together with each other. And as one family, we just praise you.
we just worship you, and we are expecting that how you want to meet us today, what you have on your heart for us today. And Father, we want to receive everything that you have for us through also your servant John, and we receive it, we receive it, we receive it, everything. We are so thankful that you've sent him once again here, Papa John. We receive him as a father. We receive the heart of the Father through him, by him, in him, and everything that you want to give through him to us. Hallelujah. Thank you for your presence. Thank you for your presence, Holy Spirit. Thank you, thank you, thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
sydäntesi mukaan. Sä oot se rakkaus, jota me tarvitaan, Jeesus. Sä oot se rakkaus, jota me kaivataan, Jeesus. Sydämeni
sinun kanssas olla. I want to be always with you. Ei ole elämää ilman sua. There's no life without you. Ei ole tietä ilman sua. Tää sydän kuuluu sinulle. Tää sydän kuuluu sinulle. This heart belongs to you. Sä oot mut valinnut. You mä chose. Sinut valitsen. Sä oot minun ja mä oon sinun ainiaan. Sun rakkaudesta Jumala. Jumala.
Hei, jatketaan tässä ylistämällä Herra. Voitte vain jatkaa soittamista. Mutta me halutaan myös teille antaa teille mahdollisuus taas antaa rakkauden lahja. But now we have the opportunity to give also our love offering. Ja se mitä tänään annat. And what you are going to give today. Se myös siunaa meidän vieraamme. That's also going to bless our guests. Yksi asia, mitä halusin alleviivata, että kun he tulee, tämä on jotain hyvin erityistä, kun nämä vieramme Kanadasta tulee. Heillä ei ole yhtään mitään taloudellisia vaatimuksia. Se on ihan kaikina vuodet, kun ne on käynyt. Siis se on aivan ainutlaatuista. Että siinä mielessä se on niin kuin aivan, että melkein joskus vähän hävettää jopakin, mut silti vaan ne sanoo, että me emme tule rahan takia tänne Suomeen, me tulemme rakkaudesta. Mutta me haluamme tietysti siunata heitä niin paljon kuin on mahdollista. Että muista, että sun lahjasi todella, sä todella kylvät myös siihen heidän ja meidän vieraamme niin kuin palvelutyöhön. Ja kuka hän on ihmisenä. Amen. Että nyt pitäisi tulla tuo Mobile Pay, jos me saadaan, onko se siellä, saadaan se, joo, tuossa se, ja sitten tietysti tapaamme mukaan voi mennä tuonne kirjamyynnin puolelle antamaan kortilla, tai sitten nyt kun koppa kiertää, että voi antaa käteisellä myös. Yes. Pysy hengessä, hakua Jeesu gloria. Although you are giving your gift, just keep your eyes upon Jesus and stay connected in the Spirit, because the Holy Spirit is so close to us today. Teossa sanotaan, että me elämme ja liikumme hänessä. In the book of Acts it said that we live and we move in him. So everything you're doing in him. And do it to his glory. Sing
of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after. That I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath of God, I love your voice. You have led me through the fire. In darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Amen. Wow. Amen. Hei, tässä ennen kuin annamme puheenvuoro meidän John Laurensille. Before we give the microphone to John. Niin me rukoillaan näiden rukouspyyntöjen puolesta. So let's pray for these prayer requests. Ja mä katson niitä kaikki läpi. And I look through them. Ja mä koen, että tää on kaikki sellaisia pyyntöjä, jotka on ihan Jumalan tahdon mukaisia. And all the requests are according to God's will. Ja mä ajattelen, että ja me tiedämme, Jeesus hän sanoi näin, vai kaksi vai kolme sopii keskenään. And Jesus said that when two or three together agree something that they will ask from our Father, niin isä tulee vastaamaan. Then Father is going to answer. Ja tota,
Ja mä ajattelin, jos minä ja yhdessä teidän kaikkien kanssa. And now when we together. Että me ollaan kaksi ja we teidän two, kanssa meitä on kolme. And then we are three, four, five, six. Niin, me laitamme kätemme näiden päälle. Then we just saatte ojentaa put kätemme. Our hands on these prayer requests. Me rukoillaan suomeksi. And we pray. Ja sitten Veikko saa rukoilla englanniksi. Okei? Okay? Amen. Halleluja. Joo, kiitos Jeesus siitä lupauksesta. Ja myös mitä Johannes kirjoittaa, että kaikki mitä sinä, mitä me rukoilemme sopusoinnussa yhdellä sydämellä, niin kiitos Isä ja kaikki, joka on sun tahdon mukaista. Sä oot luvannut, että meillä on jo ne vastaukset. Ja me kiitämme Isä, ja kun me tässä rukoillaan, niin silloin meillä on ne vastaukset. Ja meillä, että Herrat, että näinhän sä sanot, näin sä luvat, näin sä puhut meille. Ja nyt me vaan Jeesuksen nimessä, me luovutamme ne kaikki rukouspyyntöt sinulle. Ja me kiitämme, että sä tulet vaikuttamaan ja puuttumaan eri tilanteisiin ja mitä kaikki tässä on tullut esille. Me kiitämme, wow, me kiitämme sinua, me kiitämme ja ylistämme, että me just tuomme nämä, niin kuin sä itse kehotat meitä tulemaan armon valtaistumen luo. Saadaksemme apua oikeaan hetkeen. Ja sitä, Isä, me teemme nyt Jeesuksen nimessä sun kasvojesi edessä. Me tulemme sun perhänä, sun poikina, tyttärenä, sun valtaistumme muu, joka on armon valtaistumme. Me tuomme nämä rukouspyynnöt sinulle ja me vaan annamme ja luovutamme niiden sinun kätesi, että Isä, sinä teet niin kuin sinä olet päättänyt. Amen. Yeah, thank you, Father, that after this prayer of agreement, we can trust that your word, this word that we are standing on, is fighting against all the powers of the enemy, which try to hinder your answer to come to these people. And we just thank you, Father, that your love, your precious love, and your Holy Spirit and your word will do the work, that all these people, all these requests shall be answered and the situations shall be changed in this moment in the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Kiitos paljon kaikki rakat ylistäjät. Annetaan heilläkin ja tanssijoille myös kiitoksemme. Ja nyt Ronnie Fortin tulee tässä aloittamaan. Okay, it's Ronnie Fortin who's going to start. Welcome. Praise the Lord. Wow, it's great to be in the house this afternoon. Praise the Lord. Tosi mahtavaa olla tässä talossa tänä iltapäivänä. First thing I want to do is I just really want to express just appreciation and honor to pastors Peter and Pita. Aivan ensimmäisenä haluan vaan osoittaa kiitollisuuteni ja arvon antoni pastori Peterille ja Pialle. They've been so good to us. He ovat olleet niin pitäneet meistä niin hyvää huolta. Pia has served us tirelessly at home. Pia on palvellut siellä kodissansa meitä ihan väsymättömästi. They have a beautiful sense of hospitality or a spirit of hospitality. He ovat aivan valtavan vieraanvaraisia. Yeah, amen. How many of you know you got good pastors? Kuinka moni tiedätte, että meillä on tosi hyvät pastorit? Yeah, not only do you have pastors, you got fathers. Like this father and mother are beautiful, beautiful. Eli meillä ei ole ainoastaan hyvät pastorit, vaan isä ja äiti tässä talossa. And I knew I was coming into a house of fathers and mothers when I stood just over here on Wednesday night. Ja kun keskiviikkoiltana oltiin täällä, niin tunnistin jo silloin, että täällä ollaan talossa, jossa on isyyttä ja äitiyttä. There was such a beautiful presence of God in this place. Täällä oli niin ihmeellisen ihana Jumalan läsnäolo tässä paikassa. You know, the Bible says where brethren dwell together in unity, there I command my blessing. Ja Raamattuhan lupaa sen, että missä veljet ja sisaret yhdessä elävät, niin siihen Jumala on määrännyt siunauksensa. And you could really feel the heart of the Father in this place. Ja sä voit todella tuntea isän sydämen tässä paikassa. In fact, I was weeping before the worship even began. Itse asiassa nyyhkytin tuossa jo ennen kuin edes ylistys alkoi. Ever since I came to Finland, this is my first time. Olen ensimmäistä kertaa Suomessa. I've been rocked by the presence of the Father. Ja isän läsnäolo on suorastaan järisyttänyt minua. He's been transforming me since I've come.
Hän on muuntanut minua ihan siitä saakka, kun astui tähän maahan. I asked the Lord, I said, God, why am I coming to Finland? Ja mä kysyin Herralta, että miksi tulen Suomeen? I didn't come here necessarily to minister. Mä en tullut tänne välttämättä palvelemaan. I came here to be ministered to. Vaan tulin sitä varten, että myöskin minua palvellaan. And you have to understand, I've been pastoring for almost 30 years. Ja mä oon ollut melkein 30 vuotta pastorina. I have a beautiful church in Edmonton, Alberta, Canada. Mulla on Edmontonissa, Albertassa, Kanadassa aivan ihana seurakunta. And I'm growing in the heart of a father. Ja siellä kasvan isän sydämessä. My desire is to be a father. Minun haluni on olla hyvä isä. And I know that's what I am. Ja minä tiedän, että sitä myös olen. But I want to tell you along that line, I want to tell you a little story before I share a little word with you. Mutta ennen kuin jahan tässä vähän sanaa, niin haluan kertoa erään kertomuksen tarinan. And what I'm hoping it will do is it will be a precursor or a just kind of a preamble to what Papa John is going to share. Ja se on vähän niin kuin sellainen johdanto siihen, mitä sitten Papa John tulee jakamaan. I remember one day one of my people in Edmonton had their dog killed. Erään kerran muista, kun Edmontonissa erään seurakuntaperheemme jäsenen koira kuoli. It was actually their second dog that was killed by the same neighbor. Ja se oli toinen koira, joka siis heidän naapurinsa kautta tuli sitten surmatuksi. And he was grieving and he was angry. There was lots of emotion in his heart. Hän oli murheessa, hän oli vihainen, siellä oli paljon tunteita hänen sisimmässään. And I walked up to the platform to the stage just like I'd done every other Sunday. Ja sitten mä menin sinne eteen puhumaan niin kuin joka ikinen sunnuntai. And I looked down upon him. Ja mä katsoin häneen. And I heard the father say, "Kiss the son." Ja sitten mä kuulin, kuinka isä sanoi, että suutele poikaa. So I went down to him. Ja sitten mä menin hänen tykönsä. And I put my arms around him. Ja kiedoin hänet siihen syleilyyni. And I bent over and I kissed him on the forehead. Ja sitten mä suutelin häntä siihen hänen otsallensa. And he melted. Ja hän suli siihen paikkaan. His heart broke. Hänen sisimpänsä ihan murtui siinä hetkessä. He felt the love of the father in that moment. Hän tunnisti isän rakkauden sillä hetkellä. And I felt the presence of the father in that moment. Ja sillä hetkellä tunnistin isän rakkauden läsnäolon. I'll tell you one more quick story. Ja sitten vielä yksi toinen nopeasti. Because I want to really illustrate how the Father always sends forth his word and his spirit moves with it. Koska mä haluan tuoda esille sen, että miten isä aina lähettää sanansa ja sitten myöskin pyhän henkensä sen sanansa mukana. See, how many of you believe in family? Kuinka moni teistä uskoo perheeseen? Do you realize that the first family began in heaven? Ja ymmärrettehän te, että se ensimmäinen perhe alkoi jo taivaassa. There was a oneness before the world was even created. Oli olemassa yksiös ennen kuin edes maailma. The Father, the Son, and the Holy Spirit were ministering together. Isä, poika ja pyhä henki yhdessä. So there was a heavenly family. Siellä oli taivaallinen perhe. And then all of a sudden God said, "Let there be light." Ja sitten yhtäkkiä Isä Jumala sanoi, tulkoon valkeus. And the Spirit of God was hovering over the face of the deep. Ja pyhä henki hän lepäsi siinä pimeyden yllä. So the Father spoke the word. Isä puhui. And the word went out. Sana lähti liikkeelle. And the Spirit of God was there to perform it. Ja pyhä henki laittoi sen toimeen. Do you see that nothing happens in this earth? Huomaattehan, että mitään ei täällä maan päällä tapahdu. Without it first being birthed in the heart of the Father. Ilman että se ensin syntyy isän sydämellä. See, not only does God want to use fathers on earth. Isä ei ainoastaan halua käyttää maallisia isiä maan päällä. But his heart was the beginning of all things. Vaan hänen sydämensä oli siellä aivan kaiken alussa. So the Father spoke. Isä puhui. The word which was the Son. Sanan, joka on poika. And the Spirit of God performed it. Ja pyhä henki laittoi sen toimeen. So I remember I was in a restaurant. It was actually a Tim Hortons, famous coffee shop in Canada. Mä olin tällaisessa kuuluisessa kahvilassa Tim Hortonsissa Kanadassa. I used to sit there a lot. My last name's Fortin. Ja mä istun siellä paljon. Mun nimeni, siis sukunimeni on Fortin. So sometimes people called me Pastor Tim. Ja joskus minua kutsutaan pastori Timiksi. Because I was in this place called Timmy's so much. Koska mä olin niin paljon tuossa Tim Hortonsissa, Timmy'sissä. Well, one day I was drinking my coffee. Sitten eräänä päivänä olin siellä kahvilla. And as I was raising it to my lips. Ja sitten kun olin nostamassa kahvikuppia siihen huulilleni. A man was walking through the door. Mies tulee sisään. And I heard the father say, "Tell him to turn his heart back to me." Ja kuulin, kuinka isä sanoi mulle, että sano hänelle, että kääntää sydämensä takaisin isän tykö. So I put down my coffee. Laskin alas kahvikuppini. And I walked over to him. Menin hänen tykönsä. And I said, "God says to you." Ja sanoin, että Jumala sanoo sinulle. Turn your heart back to me. Käännä sydämesi takaisin minun puoleeni. And the man began to cry.
mies alkoi itkeä. And the presence of the Father began to come upon him. Ja isän läsnäolo vaan laskeutui hänen yllensä. And I said, why is this touching you so much? Ja mä kysyin, että miksi tämä koskettaa sua niin paljon? He said, because I'm a backslidden prophet. Hän sanoi, että sen takia, että olen luopumustilassa oleva profeetta. I walked away from God. Lähdin pois Jumalan tyköä. And last night I was listening to the radio. Ja viime iltana kuuntelin radiota. And there was a song on the radio. Ja siellä oli laulu, laulettiin laulua. And the words were, turn your heart back to me. Ja siinä sanoissa sanotaan, käännä sydämesi takaisin minun puoleeni. And this man of God returned to the Lord. Ja sitten tämä Jumalan mies palasi takaisin Jumalan tykö. See, the heart of the Father is always about restoration and reconciliation. Isän sydän aina odottaa sitä, että voi asettaa ennalleen ja eheyttää. And you will always see with the preceding word, the word will always go forth. Ja aina sana lähtee ensin. But it goes forth from the Father. Ja se lähtee isästä. Because it's always intended to express his heart. Koska sen on aina tarkoitus tuoda esille hänen sydäntänsä. When God gave me that word for that man. Kun Jumala antoi tämän sanan tuolta miestä varten. He sent it forth to heal them. Niin hän lähetti sen parantaakseen hänet. The Bible says that God sent his word forth to heal them. Raamatussa sanotaan, että Jumala lähetti sanansa parantaakseen ja se paransi heidät. He felt compassion for them. Hän tunsi myötätuntoa heitä kohtaan. You know, even when John the Baptist had died. Silloin kun Johannes Kastaja oli kuollut, Jesus's cousin, niin Jeesuksen serkku siis, he should have been grieving and mourning. Hänen olisi pitänyt surra ja murehtia. And the Bible says he saw the people. Mutta Raamatussa sanotaan, että hän näki ihmiset. And he felt compassion for them. Ja hän oli myötätuntoinen heitä kohtaan. He shifted his heart. Hän siis käänsi sydämensä. Because the word always shifts its heart to be in alignment with the Father. Koska Jumalan sana kääntää aina meidän sydämemme isän tykö. And he went out and he found the people. Ja hän meni ja löysi nuo ihmiset. And he ministered to them. Palveli heitä. And he healed them. Ja paransi heidät. My last story. Ja viimeinen kertomus. I was in a place called Calgary, Alberta. Olin Calgaryssa, Albertassa. It's about an hour and a half south of where I live. Tunnin matka etelään siitä, missä itse asun. And I was standing on 7th Avenue next to the train tracks. Ja mä olin siellä sitten lähellä rataa, junarataa. And I could see the could feel the heart of God. Ja mä tunnistin Jumalan sydämen. And he said, turn around. Ja hän sanoi, käänny. So I turned around and I saw a man standing there all by himself. Ja mä käännyin ja näin miehen, joka oli siinä yksinään. And I felt the Father say, go and tell him that I love him. Ja mä kuulin, kuinka isä sanoi, että mene ja sano hänelle, että minä and rakastan said, häntä. God wants you to know that he loves you. Jumala haluaa, että sinä tiedät, että hän sinua rakastaa. And all of a sudden the man began to cry. Ja yhtäkkiä mies alkaa itkeä. And I just wrapped my arms around him. Ja sitten mä vaan suljin hänet taas syleilyyn ja pidin häntä siinä kiinni. And last year I was in Guatemala. Ja sitten olin Guatemalassa. It was a time we held four crusades. Ja me pidimme siellä neljä isoa kokoussarjaa. We had many things happen by the power and the glory of God. Jumalan ja Jumalan kirkkauden kautta tapahtui paljon asioita. I think we saw about 1,000 people give their hearts to Jesus Christ. Näimme noin 1,000 henkilön antavan elämänsä Jeesukselle. And there was this young man. Sitten täällä on nuori mies. And I close with this. Ja tähän lopetan. This young man I saw and I was drawn to him. Ja tämä nuori mies oli sellainen, jonka tyköä minua vedettiin. In fact, I felt pulled toward him. Tunsin vetoa hänen puoleensa. And I went up to him and asked him how he was doing. Ja mä menin hän tykönsä ja kysyin, että miten hänellä menee. And he said his legs hurt. Ja hän sanoi, että hänen jalkoihinsa sattuu. He was having a hard time walking. Hän oli vaikeuksia kävellä. And I felt led to just wrap my arms around him and give him a hug. Ja taas tunsin sen, että minun pitää vaan halata häntä. And as I began to hug him, the heart of the Father broke him. Ja kun aloin halata, niin silloin Jumalan rakkaus vaan murtautui läpi. And he began to scream and cry. Ja hän alkoi huutaa ja itkeä. It's like he'd never been hugged before. Ihan niin kuin häntä ei olisi koskaan kukaan halannut. In that moment, all of heaven came down to him. Ja siinä hetkessä koko taivas tuli alas hänen tykönsä. The Father grabbed a hold of his heart. Isä otti kiinni hänen sydämestänsä. And in that moment God healed his legs. Ja sillä hetkellä Jumala paransi hänen jalkansa. You know, one of the hardest things I've had to do. Yksi vaikeimmista asioista mitä olen joutunut tekemään elämässäni. In my life is to, and I've been focusing on this a lot this trip. Ja tähän matkaan olen nyt laittanut paljon huomiotani. Is to realize that the love always has to go out first. Ymmärtääkseni sen, että rakkauden täytyy aina mennä ensin. The gift is secondary.
Lahja ja lahjoitukset on sitten toinen asia. Sometimes we try to use our gift. We try to move with the gift first. Ja monta kertaa me yritämme liikkua niin, että se meidän lahjamme tai armoituksemme kulkee ikään kuin edellä. Now I end where I began. Minä lopetan siihen, mistä aloitin. See, in the beginning, when God spoke into creation, the word of God. Silloin kun Jumala alussa loi kaiken olemaan sanallansa. The spirit of God was hovering over the face of the deep. Jumalan henki hän liikkui siinä tai lepäsi siinä pimeyden yllä. So the gift came secondary. Eli siis se lahja, se vaikutus tuli vasta myöhemmin. And the Father was present with the word first. Mutta Isä ja hänen sanansa läsnäolo oli ensin. The Father reached out first. Ensin Isä kurottautui jotakin kohti. He spoke the word first. Hän puhui ensin sanansa. And so my prayer today is this. Eli rukoukseni tälle päivälle on se. That we would come to the place where we'd be willing to allow the Father's love to go out first. Et me voimme tulla siihen paikkaan, että me sallimme Jumalan rakkauden kulkea edellä. The word is important. Sana on tärkeä. The spirit is important. Pyhä henki on tärkeä. They're part of the triune family. He ovat osa kolmiyhteistä perhettä. But it's always the Father in his heart first. Mut aina tulee Isä ja hänen sydämensä edellä. Amen. Can you receive that today? Voitteko ottaa tämän vastaan tänään? Can I pray just quickly? Voinko mä rukoilla vielä tässä? Voitteko nousta and then we're ylös ja rukoilla welcome yhdessä? Papa John to come to ja release the word. Sitten toivotetaan Papa John tervetulleeksi tänne jakamaan, mitä hänellä on sydämellä. Father, I pray that you'd help us. Isä, rukoilen, että autat meitä. Help us to see your heart. Auta meitä näkemään sinun sydämesi. I pray that we would reflect your heart in everything we do. Et me voisimme heijastaa sinun sydäntäsi kaikessa mitä teemme. I pray that the people don't just see a gift. Me rukoilemme sitä, että ihmiset eivät näe ainoastaan lahjaa. But they would see your heart. Vaan sinun sydämesi. And know that everything comes from you. Ja tietää, että kaikki lähtee sinusta. Your word says every good and perfect gift comes from you. Kaikki hyvä ja täydellinen lahja tulee sinulta. And for that we give you praise. Ja siitä me sinua ylistämme. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. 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 Can everybody say amen? Amen. Amen, amen, amen. Wow. Wow. This always feels like my home here. Tuntuu niin kuin olisi kotona. Like I'm coming home all the time. Tulen aina kotiin. How y'all doing? Kuinka menee? You look like Canadians sometimes. Näytätte joskus ihan kanadalaisilta. It's good to be here. On tosi kiva olla täällä. I really love and have fallen in love with Finland. Olen rakastunut Suomeen. I think this is like going on 8 years I've been coming here. 8 vuotta on nyt jo kulunut, kun olen täällä käynyt. You know, really, it's like my heart is here. Sydämeni on täällä. You know, every time I come, I say to my pastors, by the way, they're my pastors when I'm here. Joka kerran muuten, kun tulen tänne, ja muuten siis pastorit Peteri ja Pia, he ovat minun pastorini, kun olen täällä. You know, that sign downtown, it's got the population of Finland on it. Tuolla on tuolla Kalasataman nurkilla sellainen näyttötaulu, missä on Suomen väkiluku. I always want to get a picture of it so I can keep praying for every person in the country. Ja mä otan siitä aina kuvan, niin että mä voin rukoilla jokaisen suomalaisen puolesta. Well, God desires all men to be saved, right? Eikö niin, että Isä haluaa, että kaikki ihmiset pelastuvat? I'm just coming into agreement with what he's talking about. Ja mä oon vaan nyt sitten yhtä mieltä sen kanssa, mitä hän sanoo. So after this trip, we need to get one. Meidän täytyy nyt tälläkin reissulla ottaa kuva siitä taulusta. I want to tell you a story. Nyt mä kerron myöskin yhden kertomuksen. About some friends. Erästä ystävästäni. And I shared it this afternoon at Andre's church, Pastor Andre Hikkonen. Ja tässä aamupäivällä, kun olin tuolla Andre Hinkosen silaseurakunnassa, niin jaoin tämän saman. But as I was sitting, I felt it was for this family here too. Mutta siinä istuessa, tässä istuessani tunnistin, että tämä tarinakertomus on myöskin tätä seurakuntaa varten. We have some of the Chinese church friends from mainland China coming to our church in Canada to stay now. Meillä on ystäviämme tuolta Kiinan seurakunnasta, jotka ovat tulleet Kanadaan olemaan siellä meidän seurakuntayhteydessämme mukana. There's three families that have you know come to North America. Kolme perhettä, jotka ovat siirtyneet Pohjois-Amerikan puolelle. And there's one family in particular that we really honor. I mean, these people are my heroes. Ja siellä on yksi perhe, jota aivan erityisesti arvostan. He kaikki ovat sankareitani. You know, for what they've gone through. Sen tähden, mitä he ovat käyneet lävitse. Their perseverance. Kestäväisyys. Their long suffering. Pitkäjännitteisyys.
But the one lady, I brought her to one of my friend's churches about 6 weeks ago to share with the young people. Mutta tämän erään naisen toin sitten erään ystäväni seurakuntaan jakamaan siellä sitten nuorille ihmisille, mitä hän oli sydämellä. And she was telling the story how about 40 years ago in China. Ja hän kertoo sitten kertomuksen 40 vuotta sitten tapahtuneesta asiasta Kiinassa. You know, you were not allowed to share the gospel. Silloin ei saanut jakaa evankeliumia. The gospel, if you did share, you could be really quickly persecuted and thrown in jail. Eli jos evankeliumia silloin jakoi, niin nopeasti joutui vankilaan ja tuli myöskin tietysti vainotuksi sitä ennen. So this friend, when she was 14, had heard that a friend of hers had accepted this person named Jesus. Ja silloin tämä 14-vuotias oli kuullut, että hänen 14-vuotias ystävänsä oli ottanut vastaan tällaisen henkilön, jonka nimi on Jeesus. But they really didn't know much about him other than a few things. Mut he eivät tienneet hänestä oikeastaan juuri mitään muuta kuin ihan muutamia asioita. It was something like he was the son of God. Kuten että hän on Jumalan poika. You know, and he loved you. Ja että hän on rakastanut sinua. Very simple truths. Erittäin yksinkertaisia totuuksia. So she had heard that her friend in school had met this Jesus. Ja sitten hän kuuli, että hänen ystävänsä koulussa oli tavannut tämän henkilön, jonka nimi on Jeesus. So she went and asked a friend about this meeting. Kysyy tältä ystävältänsä tuosta tapaamisesta. This Lord, this person named Jesus. Tämä henkilö, tämä Herra, jonka nimi on Jeesus. So she told her the three simple things. Sitten hän kertoo kolme yksinkertaista asiaa. And she decided, I would like to meet this Jesus too. Ja sitten tämä toinen päättää, että hei, minäkin haluan tavata tämän Jeesuksen. So after her, another friend heard that she had met this Jesus. Ja sitten taas seuraava heidän ystävänsä tulee ja haluaa myöskin kohdata tämän Jeesuksen. Now keep in mind, if you talk this way at that time in China, I mean, even today it's still persecution, but at that time you're in big trouble. Ja sitten nyt jos muistat sen, että silloin 40 vuotta sitten oli todella suurissa vaikeuksissa, nytkin on, mutta varsinkin silloin, sillä hetkellä kun jakaa Jeesuksesta. So another friend had heard that she met Jesus and told her mom, and her mom invited her, you have to come to our house and tell the mom and the daughter about Jesus. No nyt sitten jo tämä kolmas ystävä kertoo äidillensä ja äiti sanoi, että hei, teidän täytyy tulla nyt sinne kotiin kertomaan tästä henkilöstä, jonka nimi on Jeesus. And this she's a 14-year-old girl and she says, I mean, I can't do that. I mean, I'll be thrown in jail. Ja sitten tämä 14-vuotias tyttö ajattelee, että en voi tehdä sitä, että jos teen, niin joudun vankilaan. And her friend told her, "Well, my mom says if you don't come, she's going to tell the authorities on you anyway." But äiti sanoi, että jos et tule, niin hän joka tapauksessa kertoo viranomaisille. So she went to the village. She said she took her school backpack and hid it. Ja sitten hän piilotti sen laukkunsa, mikä oli koulusta. And she went to the village and she went to the house. Meni sinne kylään, jossa tuo nainen asuu, hänen kotiinsa. And the mom said, "Okay, I want you to tell about Jesus to the whole village, though." Ja äiti sanoi, että hei, mä kyllä oikeastaan haluaisin, että kerrot koko kylälle Jeesuksesta. And if you don't, I'm going to tell the authorities on you. Ja jos et kerro, niin minä sitten kerron viranomaisille. So this, you know, a picture a 14-year-old, okay? Ajattele siis 14-vuotias tyttö. So she said, okay, so they call the whole village. Sitten kutsutaan koko kylä koolle. And the village comes. Kyläläiset tulevat. And she said she was standing there, you know. Siellä hän seisoo täristen. When there was one man that had a growth like a large on his neck, a large cancerous growth. Ja sitten siellä on mies, jolla on syöpä kasvain kaulassansa, iso kasvain. That was like leaking. Ja se vielä vuotaa. And she said suddenly from her inner man, from her spirit. Ja sitten yhtäkkiä tuo 14-vuotiaan tytön hengestä came the love and the power of God. Lähtee Jumalan rakkaus ikään kuin Jumalan voimana. And she just told these three simple things. Ja sitten hän kertoo vain nämä kolme perustotuutta. The one man with the growth, it... Ja sitten tämä mies, jolla oli tuo valtava syöpäkasva, niin se vaan häipyy. The whole village got born again. Wow. Koko kylä uudesti syntyy. That lady... Ja sitten tämä nainen. And three others, starting with four people. Ja sitten kolme muuta, eli neljä henkilöä. Went to 10 million in their group. Se kasvoi 10 miljoonaan. That's like all of Finland two times, right? Kaksi kertaa Suomen väkiluku about. But here's what's interesting. Mut mikä on mielenkiintoista? She didn't even have a Bible. Hänellä ei ollut edes Raamattua. She didn't even get
pages of, she got 2 pages of the Bible about 3 or 4 years later. 3-4 vuotta myöhemmin hän sai käsiinsä 2 sivua Raamatusta. She got Luke 23 and 24. Luukas 23 ja 24. That's all she had. Se oli ainoa, mitä hänellä oli. And she said, we used to write it out. Sitten hän sanoi, että me kirjoitimme niitä käsin, monistimme käsin. From those 2 pages and give it to the next person. Näitä 2 sivua annoimme sitten ne taas eteenpäin. And then he would write it out and give it to the next ja person. Ja sitten tämä toinen henkilö taas kirjoittaa ja antaa taas eteenpäin sen kopion. She said, I never even got a New Testament. I think it was like 8 years later. Ja hän muistelee, että meni 8 vuotta ennen kuin he saivat edes uutta testamenttia. So what did she have? Mitä hänellä oli? What did she have? Mitä hänellä oli? Wow, we've got the whole Bible. Meillä on koko Raamattu. We're pretty privileged. Me ollaan todella etuoikeutettuja. What did she have? Mut mitä hänellä oli? She had the Holy Spirit. Pyhä henki. She had him. Pyhä henki hänellä on. She had a relationship. Ja hänellä oli myöskin suhde. She had his presence. Hänen läsnäolonsa. But she didn't have a Bible. Mut ei Raamattua. She had a person. Hän oli henkilö. She had a person. Hänellä oli henkilö. She had the Holy Spirit. Hänellä oli pyhä henki. In our Bible, meidän Raamatussa, we that have the written word and all 66 books, meillä on hänen kirjoitettu sanansa kaikki ne 66 kirjaa Raamatussa. What is the heart of our Bible? Mut mikä on meidän Raamattumme ydin, sydän? You see, in the Old Testament, there was roughly 400 prophecies about Jesus coming. Vanhassa testamentissa on noin 4000 profetiaa Jeesuksen tulemisesta. Lots of prophecy and things going on in nations. Paljon profetioita siitä, mitä maailman kansakunnissa tapahtuu. But there was a common theme. Mutta siellä on se teema läpi Raamatun. Almost 400 prophecies about the Lord coming. Noin 4000 profetiaa siitä, että Herra tulee. 400. 28 of those prophecies were fulfilled in one day and his death and resurrection. 28 niistä profetioista toteutui yhtenä päivänä silloin kun Jeesus nousee ylös kuolleista. The odds of 28 being fulfilled in a day is like a number they can't even. Se todennäköisyys siihen, että nuo 28 toteutuu yhtenä päivänä on niin pieni, että sitä ei tuskin pysty laskemaan. So then Jesus comes, right? Sitten Jeesus tulee. You know, he's here. Hän on täällä. And he starts to testify of himself. Ja hän alkaa todistaa itsestänsä. He starts to stand up and say, today the prophecies are fulfilled. Ja hän sanoi, että tänä päivänä nämä profeetat, tämä profeetti on toteutunut teidän silmien edessä. And the Pharisees, they're so mad, right? Ja fariseukset on niin vihaisia. And he starts to say, you're looking at the fulfillment. Ja hän sanoi, että katsotte nyt sitä toteutumista. I don't want to teach all of this. I want to hit a few points, okay? Mä otan tästä muutamia pointteja, en koko opetusta, kaikkea. So Jesus goes and he says what? Jeesus, I'm going to send you the. Ja mitä Jeesus sanoo, kun hän lähtee, niin kenet hän teille lähettää? The Holy Spirit. Pyhän hengen. The Comforter. Lohduttajan. And he will tell you the things I've said to you. Ja hän muistuttaa teitä kaikesta siitä, mitä olen teille puhunut. Right, he's not going to testify. He's going to testify about the Lord. Hän siis tulee todistamaan Herrasta. But what is the most one of the most important things Jesus testified about, not just himself, but everything that was written in the Old Testament is fulfilled in what? Mutta mikä on se tärkein asia, joka Jeesuksessa toteutuu? Mikä on se tärkein asia, mistä Jeesus puhuu? Mikä on se tärkein asia, josta on profetoitu? It's fulfilled in him. Joka täyttyy hänessä. But he said we can summarize all of it in this passage. Mut kaikki tämä voidaan vetää yhteen tähän yhteen ainoa lauseeseen. That thou shall love the Lord thy God. Rakasta Herraa Jumalaasi. And your neighbor as yourself. Ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Am I right? So all the other things are important. Prophecy, miracles, signs, wonders. Kaikki muu on tärkeitä. Profetiat, ihmeet, merkit, tunnusteot. Those are all important. Mut mikä on kaikki on tärkeitä. But he wants to reveal himself.
Mutta hän haluaa tuoda esille itseänsä. He wants to reveal his compassion. Hän haluaa tuoda esille omaa myötätuntoansa. He wants us to know that he is love. Hän haluaa, että ymmärrämme todella, että hän on rakkaus. The summary of the Gospels, he said, of the Old Testament is God is love, really. Ja hän niin kuin yhteen vetää kaiken siinä, mikä myöskin vanhassa testamentissa on ydin, että Jumala on rakkaus. Is that what the Bible says? Eiks niin? So what did my friends in China have? No mitä meidän ystävillämme tuolla Kiinassa sitten loppujen lopuksi oli? They had the Holy Spirit that kept revealing the Father, like Rodney was talking about. Pyhä henki, joka toi esille sitä, kuka isä on, niin kuin Rodney puhui. They didn't even have a Bible. Mutta heillä ei ollut Raamattua. They had a presence. Heillä oli läsnäolo. The presence of the Father. Isän läsnäolo. Moved with compassion. Jota liikuttaa myötätunto. Moved with compassion. Jota liikuttaa myötätunto. Right in the book of Matthew chapter 9. Matteus luku 9. Remember it says he went around, you know, he was healing the sick, he was doing these miracles. Muistatte kuinka Jeesus kulkee ympäriinsä ja opettaa saarnaa ja tekee kaikkia näitä parantamisia. Let's look at it for a minute. Katsotaanpa sinne hetki. Matthew 9:35-38. Then Jesus went about all the cities and villages teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom and healing every sickness and every disease among the people. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them. Siellä jakeessa 35 ja siitä eteenpäin. Jeesus kulki kaikissa kaupungeissa ja kylissä, opetti niiden synagogissa, julisti valtakunnan evankeliumia ja paransi kaikenlaisia tauteja, vaivoja. Because ja hänen kun hän näki kansanjoukot, hänen tuli sääli, myötätunto. Because they were weary and scattered like sheep having no shepherd. Sillä ihmiset olivat nääntyneitä ja hylättyjä kuin lampaat, joilla ei ole paimenta. People have made all kinds of structures out of the Bible. Ihmiset on tehnyt kaikenlaisia oppirakennelmia ja rakennelmia Raamatun suhteen ja sen ympärille. All kinds of religious forms. Kaikenlaisia uskonnollisia muotoja. All kinds of things that keep him out of it. Kaikenlaisia sellaisia rakenteita ja muotoja, jotka pitävät hänet sen kaiken rakennelman ulkopuolella. How do you know when you've met him? Milloin tiedät, että olet hänet tavannut? I think the Bible's fairly clear in some ways how we know. Raamattu on aika selkeä tämän suhteen. We begin to love more. Me alamme rakastaa enemmän. We begin to see him as he is. Me alamme nähdä häntä sellaisena kuin hän on. He begins to move our hearts. Hän alkaa liikkua siellä meidän sisimmässämme. With a compassion. Myötätuntoisesti. Myötätunnolla. With a love for our neighbor. Että me rakastamme myöskin meidän lähimmäisiämme. That we can look at the numbers of how many people live in Finland and say, God, may Finland be saved. Että me katsotaan sitä väkilukutaulua ja sanomme sydämessämme, hengessämme, Herra, pelasta koko tämä maa. We can begin to have an enlargement. Että meidän sisimpämme laajenee. We begin to believe differently. Me alamme uskoa eri tavalla. Dream differently. Unelmoida eri tavalla. You guys okay? Onko kaikki ok? Just remind me of the Canadian church sometimes. Joskus tulee mieleen myöskin kanadalainen seurakunta. I was at the Hong Kong gathering. Mä olin Hong Kongissa gatheringissa. Many gatherings have been there. Siellä on ollut monia gathering-tapahtumia. Over many years. Monien vuosien aikana. Anywhere from 12,000 to 25,000 Chinese and internationals. Siellä on ollut 12,000 to 25,000 kiinalaista ja myöskin kansainvälisiä ihmisiä mukana. One of those events, I was on the intercessors team. Erään kerran olin siellä niin, että siellä oli myöskin esirukoilijatiimi. And we were meeting early always for prayer. Ja me tapasimme aina aikaisin rukoilemaan. And we were in a big convention center by the airport in Hong Kong. Ja me oltiin Hong Kongin lentokenttää lähellä olevassa kokouskeskuksessa. And I was going early around 7:30 to the prayer meeting. Ja mä menin noin siinä puoli kahdeksan aikoihin rukouskokoukseen aamulla. And this is a big place, a big building. Valtava iso rakennus. Distract the cameras. And I come in, this door is in this huge complex, and I can hear this singing in the distance. Ja sitten kun mä lähestyn niitä ovia, niin voi jo kaukaa kuulla heidän laulavan. And I can hear this singing. Ja kuulen, mitä he laulavat. And I'm walking in this big conference center. Ja sitten mä menen sisälle rakennukseen. And it's getting louder. Ja se vaan ääni kovenee. And I come up to this hallway. Ja sitten mä tulen käytävään. And I look down this hallway. Ja katselen käytävässä. And it's about there's about at least 1,000 to 2,000 Chinese. Ja siellä on ainakin 1,000 to 2,000 kiinalaista. Like an hour and a half to 2 hours before the doors even open to the conference. Odottamassa sitä, että ovet avataan.
And they're singing at the top of their lungs. Ja he laulavat kaikella voimallansa. They're worshiping, all singing the same song. He ylistävät, palvovat ja laulavat kaikki sitä samaa laulua. And I walk by like this. Ja mä kuljen siitä tällä tavalla. Suu auki. I mean, their passion. Heidän intohimonsa. Struck me. Se iski minuun. And as I went by that hallway. Ja sitten kun kävelin pitkistä käytävää. The Lord whispered to me. Herra kuiskaa. Don't become familiar with my presence. Älä tule sellaiseksi, joka on liian tottunut sinun läsnäolosi. Those people are hungry. Nuo ihmiset ovat nälkäisiä. Those people are on fire. He ovat tulessa. Those people have a compassion. Heillä on myötätuntoa. Are you moved with compassion? Liikuttaako myötätunto sinua? You see the heart of the word of God that we have. Jumalan sanan ydin, sen sanan, joka meillä on. Isn't just a doctrine. Ei ole pelkästään oppirakennelma. It's meant to reveal a person. Vaan sen on tarkoitus tuoda esille henkilöä, jonka nimi on Jeesus. We have the Father. Meillä on Isä. And we have the Holy Spirit. Meillä on Pyhä Henki. And he wants to reveal himself. Ja hän haluaa tuoda itseänsä esille. He wants to reveal himself through all of us. Hän haluaa tuoda itseänsä esille meidän kaikkien kautta. He wants to reveal the Father's heart. Hän haluaa tuoda esille Isän sydäntä. He wants to reveal his compassion. Hän haluaa tuoda esille hänen myötätuntoansa. In this chapter in Matthew 9, right after Jesus, the disciples see these miracles. Tämän 9. luvun Matteuksen evankeliumissa jälkeen opetuslapset näkevät ihmeitä. So they see this compassion, the miracles going on. Eli he näkevät, kuinka tuo myötätunto saa aikaan ihmeitä. And he turns and says, the fields are white to harvest. Ja sitten hän sanoo, kääntyy ja sanoo, että pelto on valjennut leikattavaksi. But the laborers are few. Mut työmiehiä on vähän. Is there a connection there? Onko siinä joku yhteys? Might I suggest I think so? Varmaankin on, näin epäilisin. Might I suggest he was doing something moved by love. Epäilisin, että hän näyttää jotain, mitä hän rakkauden kautta vaikuttaa. That the disciples were seeing. Mitä opetuslapset sitten näkevät. Then he turns and says, the harvest. Ja sitten hän sanoo, sato. The harvest. Sato. But the laborers are few. Se on siellä, mutta työmiehiä on vähän. Do we need a fresh compassion sometimes, friends? Tarvitaanko me aivan tuoretta myötätunnon kosketusta? I think I do. Minä luulen, että ainakin minä tarvitsen. And I think I'm quite compassionate. Ja mä ajattelen, että kyllä mä oon aika myötätuntoinen. But there must be more than this. Mut täytyy olla vielä enemmän. There must be more. Täytyy olla enemmän. And when we see him, ja kun me näemme hänet, it's impossible to not be moved. Niin on ihan mahdotonta, etteikö liikuttuisi ja lähtisi liikkeelle. Come on. When we see him, it's impossible to not be moved. Kun me näemme hänet, niin on aivan mahdotonta, etteikö tulisi liikutetuksi ja lähtisi myöskin liikkeelle. He's doing something in the church all over. Hän tekee seurakunnassa jotakin ihan joka puolella. He's starting to stir us. Hän virittää meitä palavaksi. He's starting to move our hearts. Hän alkaa liikuttaa meidän sisintämme. He's starting to create a family. Luoda perhettä. A place where the world, when they come in, they feel safe. Paikka, josta kun ihmiset maailmasta tulevat, niin he voivat tunnistaa, että ovat turvassa. Where they meet the Father. Missä he voivat kohdata Isän. Many of you. Monet teistä. Quite a few, kind of middle-aged and older. Monet teistä, keski-ikäisiä, vähän vanhempiakin. But he's not done with you. Mutta ei hän ole lopettanut tekemisiänsä sinun kanssasi. He's not done. Ei hän ole valmis. There must be more than this, friends. Täytyy olla jotain vielä enemmän kuin mitä nyt koemme. Come on. Stir your faith. Eli viritetään meidän uskoamme myöskin palavaksi. You start to see your neighbor. Et ala nähdä naapuriasi. Differently. Eri tavalla, eri silmin. I know all my neighbors. Tunnen kaikki naapurini. I know all my neighbors. Tunnen heidät kaikki. They're my little mission field right in my back yard, so to speak. Minun lähetyskenttäni ihan siinä omalla takapihalla. Right? The heart of the Bible. Jumalan sanan ydin. The theme all the way through. Teema, joka kulkee läpi koko Jumalan sanan. Is he came? On, että hän tuli. He sends the Holy Spirit. Hän lähetti Pyhän Henkensä. To constantly remind us. Muistuttamaan jatkuvasti meitä. He's alive. Että hän elää. He's alive. Että hän elää. He's alive. Hän elää. And he wants to move all of us in new ways. Ja hän haluaa liikkua meissä meidän kautta, me liikuttaa meitä aivan uusilla tavoilla. Where's the sister that was talking about the young people earlier? Päivi. Is that her name?
Pia. Thank you. We have two Pias here? Is there any more Pias here? Täällä on ainakin pari, taitaa olla enemmänkin Pioja, mutta nyt Pia on tuolla lasten kanssa, joka tässä äsken kävi kertomassa. I loved her heart. Rakastuin hänen sisimpänsä. She stood over there and said, if everybody invited somebody. Hän seisoi tuossa ja sanoi, että jokainen voi kutsua jonkun, ja pitäisikin. And then the place got quiet. I don't know if you noticed that. Ja sitten täällä tuli sellainen pyhä hiljaisuus. The Holy Spirit is not trying to condemn anybody. Mutta pyhä henki hän ei yritä tuomita ketään. But he's trying to stir us up. Mutta hän yrittää virittää meitä palavaksi. He's trying to get us outside of our patterns. Hän yrittää saada meidät ulos niistä meidän omista malleistamme. No fear. Ei pelkoa. No fears. Ei pelkoja. No fears. Ei pelkoja. But a faith. Vaan uskoa. A compassion. Myötätuntoa. And by the way, it doesn't have to be like Pastor Rodney to say go tell somebody. Ja senhän ei tarvitse tulla esille sillä tavalla niin kuin Pastor Rodney tuossa kertoi, että mene ja sano jollekin. It can be acts of kindness. Vaan se voi olla vain sitä, että osoitamme ystävällisyyttä. My neighbor right next door to me in Canada, he's from India. Naapurini Kanadassa ihan se seuraava siinä seuraavassa talossa on Intiasta. Very angry, demonized man. Hyvin vihainen, suorastaan demonisoitu henkilö. But I made friends with him. Mut mä oon ystävä hänen kanssaan. I used to always wave, hey doll, how you doing? Mä aina heilutan ja huiskutan hänet, hei, miten naapuri, miten menee? Ja hän murisee. So one day I heard that he needed his trees cut down. Ja sitten yhtenä päivänä kuulin, että hänen pensaansa, puunsa tarvitsevat leikkausta. Bunch of trees in his backyard. Siellä takapihalla hän oli paljon puita. I used to be a logger in Canada. I used to be a logger. Logger, not a liar. Aha, siinä tuli uusi sana, joka on siis hän oli puun kantajana Kanadassa. Yeah, I was a logger for years. I lived by Alaska. I was a logger. Suomeksi se sana on metsuri, niin kuin Pia tuosta huutelee. Actually, you know, in the last church at Andre's church, viimeisessä tuossa missä nyt olin Andre's seurakunnassa, I was saying something, mä sanoin jotain, and everybody started to laugh. Kaikki alkoi nauraa. But I hadn't actually shared a joke. Mutta en mä ollut itse asiassa kertonut mitään vitsiä. So I said to the interpreter, what did you say? Ja mä kysyin sitten tulkilta, että mitä sanoit? And she said, I didn't really know what you were talking about, so I just asked everybody to laugh. Mä en tiennyt, mitä sä sanoit, kun en ymmärtänyt. Mä sanoin kaikille vaan, että naurakaa nyt. At least she was honest with me. Ainakin hän oli rehellinen. What was I talking about? Mistä mä puhuin? Oh, my neighbor, doll. Okay. Doll the neighbor. Puhuttiin naapurista ja metsureista. So I took my sons over. Otin siis poikani mukaani. My two sons and we cut his trees down. Otin mun pari poikaa mukaan ja mentiin ja leikattiin niitä puita. Man, that guy's my best friend now. Ja nyt tää naapuri on mun paras ystäväni. He runs down the driveway when he sees me. John. Ja aina kun hän näkee, että mä ajan pitkistä katua, niin huiskuttelee ja huutaa mulle, Hey John. How you doing, doll? Miten menee? Is my wife is sick, John? Vaimoni on sairas, hän sanoi. Can I pray for her? Voinko rukoilla hänen puolestaan, kysyi. He talks to me all the time. Hän juttelee kanssani koko ajan. Moved with compassion. Myötätunto. The Holy Spirit. Pyhä henki. Is starting to move the church. Alkaa liikuttaa seurakuntaa. Into a new season. Uuteen ajanjaksoon. And there's two simultaneous things happening. Ja kaksi asiaa tapahtuu samanaikaisesti. One is. Yksi on se. He's enlarging our heart for each other. Et hän laajentaa meidän sisintämme kykeneviksi vastaanottamaan toinen toisiamme. Right in the church. Täällä seurakunnan keskellä. A fresh love. Tuoretta rakkautta. A fresh wind of family. Tuoretta perheyhteyden tuulahdusta. But he's simultaneously preparing the church for the harvest. Mut samanaikaisesti hän valmistaa seurakuntaansa sadonkorjuuta varten. He's getting us ready. Hän tekee meistä valmiita. Because what kind of church will they find when they come out of the world? Kysymys on, minkälaisen seurakunnan ihmiset löytävät, kun he maailmasta sisään tulevat? Will they find a healthy place? Löytyykö sieltä se terve perheyhteys?
So he's enlarging us in love. Eli hän laajentaa meitä kaikkia hänen rakkaudessaan. And care for one another. Ja siinä, että me välitämme toinen toisistamme. He's dealing with divisions and things in the church. Hän työskentelee erilaisten jakaantumisten ja erimielisyyksien kanssa, mitä seurakunnassa mahdollisesti on. So when they come in, they'll find a safe family. Ja sitten ihmiset, jotka tulevat, he löytävät sen turvallisen perheyhteyden. Many, many, many of you in this room. Monet, monet teistä tässä huoneessa. I believe you're going to start to experience and encounter him in new ways in the coming months and season. Näiden tulevien kuukausien aikojen aikana te tulette kokemaan hänen rakkauttansa aivan uudella tavalla. Because as you continue to seek him, koska kun etsitte häntä, there's a baptism of love. Niin on olemassa se rakkauden kaste. There's an enlargement of heart. Joka laajentaa meidän sisintämme. There's a capacity to care. Se antaa kapasiteetin välittää. And the ones that come from the world will find a family. Ja ihmiset, jotka maailmasta tulevat, löytävät perheen. I have lots of stats on the brokenness of family I won't go into. On paljon erilaisia tilastotietoja siitä, kuinka perheet ovat rikkinäisiä ja siihen liittyen. En mene niihin nyt. But there's a reason the Holy Spirit is restoring hearts of fathers to children and children to fathers at this hour. Mutta sille on todellakin syynsä, minkä takia Isä Jumala on kääntämässä isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen. It's a prophetic season we're in. Me olemme profeetallisessa ajanjaksossa sisällä. I'll tell you one more quick personal story before we pray. Ja sitten vielä yksi henkilökohtainen kertomus tässä ennen kuin sitten rukoilemme. I came out of the world as a cocaine dealer. Minä tulin uskoon maailmasta ja olin siis kokainin välittäjä. Some of you have heard me share before. Jotkut teistä olette tämän kertomukseni kuulleet aikaisemminkin. I came out of extreme brokenness. Tulin aivan äärimmäisestä rikkinäisyydestä. Extreme mental problems. Äärimmäisistä mielenterveysongelmista. I mean, my best friend was murdered on the streets. Paras ystäväni murhattiin kadulle. Stabbed in the heart. Häntä puukotettiin sydämeen. I had a lot of problems. Mulla oli paljon ongelmia. And I went to a church. Sitten mä menin seurakuntaan. After I got saved. Ja kun pelastuin. And I found a good church. Löysin hyvän seurakunnan. A good pastor. Hyvän pastorin. But I was tolerated, not celebrated. Mut minua kyllä siedettiin, mut ei minua etenkään erityisesti juhlittu siitä, että olin paikalla. I was more lonely in that church than I was with my friends in the itse asiassa siellä seurakunnassa tunsin oloni yksinäisemmäksi kuin maailmassa. I spent a lot of time alone. Vietin aikaa paljon yksin. Because they didn't know what to do with me really. Kun he eivät tienneet, mitä minun kanssa oikeastaan pitäisi tehdä. One day the Lord said, go to that church next door. Eräänä päivänä Herra sanoi, että mene siihen seurakuntaan, joka on naapurissa. Where I've now been for 31 years. Ja siellä olen nyt ollut 31 vuotta. One of the pastors and I travel. Olen yksi pastoreista ja matkustelen. But I encountered something in that church. Mutta sitten kohtasin jotakin siinä seurakunnassa. I encountered something I needed. Kohtasin jotain sellaista, mitä todella tarvitsin. When I went there, I met my father. His name was Papa Gideon. Ja siellä tapasin hengellisen isäni, jonka nimi on Papa Gideon. Chinese pastor. Kiinalainen pastori. And he grabbed a hold of me and has never let me go. Ja hän tarttui minuun kiinni ja teki päätöksen, että hän ei ikinä päästä irti. He's the one that looked at me and said, I see who you are now, but I know who you'll be in 20 years from now and I'll never let you go. Hän oli hän, joka sanoi, että minä näen sinut sellaisena kuin olet nyt, mutta minä näen sinut myöskin sellaisena, mitä tulet olemaan 20 vuoden päästä, enkä koskaan päästä sinusta irti. And he's never let me go. Ja hän ei ole koskaan päästänyt minusta irti. He would hold on to me. Hän pitää minusta kiinni. And pull me forward. Ja vetää minua eteenpäin. And hold on to me. Ja pitää minusta kiinni. And he's never changed towards me. Eikä hänen asenteensa minua kohtaan ole koskaan muuttunut. He's the same loving man I met 31 years ago as today. Hän on aivan se sama rakastava mies, jonka kohtasin 31 vuotta sitten. Some of you with your own children who are not serving the Lord, they don't need another sermon from you. Ne teistä, joilla on lapsia, jotka eivät vielä ole ottaneet vastaan Jeesusta, niin he eivät tarvitse sinulta enää yhtä ainutta saarnaa. Don't say amen, just say ouch. Älä sano aamen, sano ouch. Some of them don't need another good preach. Monetkaan heistä eivät enää tarvitse jotain hyvää saarnaamista. They need your endless love. Vaan he tarvitsevat sinun aivan loputonta rakkauttasi. That the Father wants to give you. Jota Isä sinulle haluaa antaa. And me. Ja minulle. So I'm going to pray. Ja nyt rukoilen.
Father in Jesus' name. Isä Jeesuksen nimessä. Father in Jesus' name. Isä Jeesuksen nimessä. We're asking. Me pyydämme. For Esu Church. Et Esu seurakunta. For an enlargement. Että se voi laajentua. A new capacity. Uudenlainen kapasiteetti. Father, we're asking. Isä, me pyydämme. For every person in the room. Et jokainen, joka täällä on. To experience. Voi kokea. Just even right now. Ihan nyt. Drink in. Juodaan vaan. As your faith is. Just receive that love. Otetaan vastaan tätä rakkautta. Just receive it. Otetaan vaan vastaan. Just receive it. Otetaan vaan vastaan. Just receive it. Otetaan vaan vastaan. Holy Spirit. Pyhä Henki. Just pour it in, Lord. Vuodata sitä vaan meihin. Come, Lord. Tule, Herra. Deep love. Syvää rakkautta. Deep love. Syvää. Deep love, Lord. Syvää rakkautta, Deep Herra. Love. Syvää rakkautta, Herra. Father. Isä. This family's been faithful. Tämä perhe on ollut uskollinen. Baptize them in a new love. Kasta meidät uudella rakkaudella. Uusi tuuli puhaltakoon. A new wind is blowing through Esu. Uusi tuuli puhaltaa Esyllä. Let it blow. Anna sen puhaltaa. Let it blow. Anna sen puhaltaa. Lord, blow away the cobwebs. Puhalla, puhalla. Some of the dust. Pölyä pois. Kaikkia verkkoja pois, Herra. Puhalla Jeesuksen nimessä. Some of you God wants to restore your family. Jotkut teistä Jumala haluaa eheyttää teidän perhettä. There's some relationships. Suhteita, ihmissuhteita. Some of you parents, God wants you to go to your children. Jotkut teistä vanhemmista teidän pitää mennä lastenne tykö. Give them a fresh hug. Antaa heille tuore halaus. Holy Spirit. Pyhä Henki. Let's stand up. Noustaan kaikki ylös. Can we have a little background music? Saadaanko vähän jotain musiikkia tänne taustalle? Just on the keyboard. Vaikka Erika, tuut sä tänne soittamaan kiipparia tai Anna, jompikumpi. Holy Spirit. Pyhä Henki. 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 Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Lord, let the wind blow. Herra, anna tuulen puhaltaa. Let the wind blow. Anna tuulen puhaltaa. Let the wind blow. Anna tuulen puhaltaa. Let the wind blow. Anna tuulen puhaltaa. Holy Spirit. Pyhä Henki. Drink it in. Juodaan vain. Some of you are going to feel him in a new way. Jotkut teistä tunnette hänet aivan uudella tavalla. Holy Spirit. Pyhä Henki. Holy Spirit. Pyhä Henki. Take a drink. Juodaan. Do you desire more of him? Haluatko enemmän hänen läsnäolonsa tuntemista? Then ask. Pyydä. He said, I'm not going to give you a stone. Hän lupasi, ettei hän kiveä anna. Sometimes we've asked for the wrong things. Joskus me pyydetään vääriä asioita. Ask him for a fresh. Pyydä tuoretta. A fresh love. Tuoretta rakkautta. Gaze upon him. Katsele häntä ihmetellen. Gaze upon him. Katsele häntä ihmetellen. For some of you, he wants to show you his face. Joille kuule teistä hän haluaa osoittaa ja näyttää kasvonsa. Beautiful Jesus. Kaunis. Beautiful Lord. Jeesus. Kaunis Herra. Jesus. Jeesus. Whisper his name. Jesus. Kuiskata hänen nimensä. Jeesus. Jesus. Jeesus. Jesus. Jeesus. Jesus. Jeesus. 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 Jesus. Jeesus. We're going to linger a few moments. Don't rush away. Don't rush out of his presence. Ei rynnätä pois hänen läsnäolosta. Viivytään. It's a receiving moment. Tämä on hetki, jossa me otamme vastaan. Just for a few more minutes, receive. Ihan vaan hetki, me otamme vastaan. Right where you are. Ihan siinä, missä olet. Right where you are. Ihan siinä, missä olet. Father. Isä. Father. Isä. Father, we love you. Isä, me rakastetaan sinua. Father, we love you. Isä, me rakastetaan sinua. Holy Spirit. Pyhä Henki. Beautiful Lord. Ihmeinen, kaunis Thank Herra. You, Lord. Thank you, Holy Spirit. Kiitos, Pyhä Henki. Thank you, Holy Spirit. Kiitos, Pyhä Henki. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Thank you, Lord. Some of you in this room, jotkut teistä tässä huoneessa, have had some rejection. Te olette kokeneet hyljeksittynä olemista. It's come in different ways. Eri tavoin.
Some of you have been rejected by family. Joitakin perheet on ehkä hyljeksynyt teitä. Some of you have never felt a father or mother love. Jotkut teistä ette ole koskaan tunteneet isän tai äidin rakkautta. There's some of you in this room. Jotkut teistä tässä huoneessa. You've had some bad experience at church. Teillä on huonoja kokemuksia seurakunnasta. Some settings where someone hurt you. Joissakin yhteyksissä joku on teitä loukannut, satuttanut. Maybe you were misunderstood. Ehkä olet väärin ymmärretyksi tullut tai ymmärtänyt väärin. Not accepted for the beautiful person you are. Eikä ole hyväksytty sitä kaunista ihmistä, God's gonna come and heal some wounds. Herra tulee nyt ja parantaa jotakin. Just let him touch you. Anna hänen koskettaa sinua. If there's someone you need to forgive and they pop in your mind, release them. Say, Father, I release that person. Jos joku putkahtaa sinun mieleesi, jolle sinun pitää antaa anteeksi, niin sano vaan siellä sisimmässä, että minä annan hänelle anteeksi, vapautan hänelle. Holy Spirit. Hyvä henki. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. If there was a pastor or leader or person in your past, jos on joku pastori, johtaja, joku henkilö siellä menneisyydessä, maybe spoke something negative to you, release them to the Lord. Joka puhui jotain negatiivista sinulle, niin vapauta hänetkin Herralle. Everybody say after me, I forgive. Sanotaan kaikki yhdessä. Minä Everybody annan say, anteeksi. I forgive. Sanotaan yhdessä. Minä annan I forgive. Anteeksi. Minä annan I release anteeksi. Anybody that hurt me. Vapautan kenet tahansa, joka on satuttanut minua. There's four or five of you in this room. 4-5 tässä huoneessa. That because of those words spoken over you. Niiden sanojen tähden, jotka sinun yllesi on puhuttu. You get migraine headaches. Olet saanut migreeniä. Father, I pray. Isä, pyydän. If you get headaches, put your hand on your head. Jos sulla on päänsärkyä, right now, niin laita kätesi siihen oman päänsä Father, päälle. In Jesus' name. Isä Jeesuksen nimessä. We break. Me murramme. Break. Me murramme. Every curse. Kaikki kiroukset. Every curse of witchcraft. Kaikki noituuden kiroukset. Anybody that's been spoken negative about, we bless them. Kaikille, joille on negatiivisesti puhuttu, Father, in Jesus' name. Me siunaamme heitä Jeesuksen nimessä. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. In Jesus' name. Jeesuksen we bless. Me siunaamme. We bless. Me siunaamme. We break. Me murramme. Father. Isä. Any negative words that were spoken. Kaikki negatiiviset sanat, joita on puhuttu. Some of you need... And would let me word it this way. I see the Father Minä näen isän, wanting to touch some of you, joka haluaa jotakuta teistä koskettaa, deep inside, syvältä sieltä sisimmästä. Some of you have never had a father bless you. Jollakulla on isä, joka ei ole koskaan siunannut häntä. And some of you had very good parents. Jollakulla on oikein hyvät vanhemmat. But there's another blessing. Mutta on toinen siunaus, that comes from the Father. Joka tulee isältä, taivaalliselta isältä. So we're gonna. I'd like to invite you if you want a father's blessing to come forward. Jos haluat tällaisen isän siunauksen, niin tule sinä tänne eteen. I would invite Pastor Rodney and Peter and Pia and Veiko. Pastor Rodney, pastorit Peter ja Pia, minä rukouspalvelijat. And we're gonna pray for you. Niin me rukoilemme. God's going to touch something inside. Jumala koskettaa jotakin siellä sisimmässäsi. Pyhä henki. Holy Spirit. Pyhä henki. Father in Jesus name. Isä Jeesuksen nimessä. If you want a father's blessing, we're just going to be a touch point for him. Jos haluat sen isän siunauksen, niin me olemme ainoastaan se kosketuskohta, jota kautta voit for the heavenly Father. Taivaalliselta isältä. Because you're called to love as he loves. Koska sinut on kutsuttu rakastamaan niin kuin hän rakasti, Isä Jeesuksen nimessä. In Jesus' name. Isä Jeesuksen nimessä. For, can you all put your hand on your chest? Voitteko kaikki laittaa?